moi. Ei kun on täällä nyt kritit. No. Ja siis tosiaan aiheena meillä olisi tänään joulukalenteri. 1 HP. Ja siis nyt on joulukuun 1. päivä, kun tätä näette, niin kuvataan tätä päivää ennen. Ja sitten, minkä mä sain? Korvennuskonuna, jaha. Niin, me kuvataan tätä päivää ennen. Ja siis me pelataan nyt TF. Ja oikein, meillä on täällä herrasmies ja nainen mukana. Herrasnainen. Ja sanokaa nimenne. Näkkäri. No, munakas. Eli muna. No, niin. Toiselta nimeltä Muna, jonka näkkäri näköjään antoi minulle. Ja sitten tosiaan tää on meidän joulukalenteri eka osa, niin kuin mä sanoinkin. Tää jatkuu 26. päivän lahjaesittely, koska mä en oo kotaan 25. päivä. Niin 26. päivä on lahjaesittely sitten. Ja siis niin kun 24. on erikoinen päivä. Siitä lisää myöhemmin. Kyllä. Ja Muna, haluatko sinä liittyä erikoispäivään? Mä tiedän. Ehkä en. Katsotaan sitä sitten. Jos sä siis... muuten kyllä joo, mut kun siis jos sä naamas haluat Niin. näyttää. No, en mä tiedä. Mutta spoileri siinä on tää facecami. Ei välttämättä. Miten niin? No kun... Meillä oli se yksi idea. Laikkatta selfie. Niin. Niin. Niin, ajetaanko me pistää facecam, jos me pistetään let me tekee. No siis mähän tarkoitin sitä just sillä, että me näkyy meidän naamat. Jos me otetaan selfieet. Niin. No facecam on videoitu. Mä en tiedä yhtään. Mistä ei toimi enää bui? En mä tiedä. Mut siis tosiaan sellainen juttu. Ja sitten myös se, että täältä tulee siis joka päivä 26. päivän asti. Ja nyt mä aletaan sitä pelaamaan täältä. Kyllä. Paitsi tää on 25. päivä ei tuu mitään siis. Ei, mä sanoin sen jo. Pyh. Ja sanoin 26. päivän asti. Kyllä. Niin, ja sit mä sanoin siihen jälkeen, että... Niin. Se siihen jälkeen. Itse Mutta sain mitään. kohvennus. Täällä tulisi tiimissä pojasti. Onnittelut. Onko keltä? En tiedä. Aha. 9 tää pelaa. Ja siis, mulla tää video loppuu yhtäkkiä, jos mun pikkusisko tulee kotiin, jota mä en todellakaan toivo, että se tulee kotiin. Samoin. Koska se ei ole... Toinen vaara. No niin, sun vaan sun äiti. Hii! Neppo is. En. Mä sain jääpuuko. Ihan turhaa. Se on huono. Se on Se on huonompi mitä normiveitsi. Ei ole, kun minä sanon. Se kuolema on Siis jos, miten se oli jotenkin, että sitten kun niin se ei aina ei voi puukottaa. Niin. Eikö? Ei. Ei se haittaa. Mä haluan silti kokeilla sitä. Mitä mä en tarvi? Sanokaa joku juttu, mitä mä en tarvi. Tavallinen puukko. Tarviiks palkkasotilasta? Ei. Palkkasotilasta? No. Mikä se on? Ihan sama, mä otan Se on enten... palkkapussin kasvattaja. Mä otan ton pois. Kasvattaja. No se on sen nimi. No niin, on kasvattaja. Ei, Ja- itse asiassa mä haluan kokeilla. On aika taas sukeltaa tällä kertaa 100-kielinen maito. Ja sen jälkeen menemme täällä jo Sandran maailma, joka näki unta, jossa minä ajoin BMX:llä. Ehkä siitä uudesta ei puhuta. Nyt se on YouTubessa. Okei, ehkä mä ois koulutti. Ja mä otan muuten ton. Au. Tervetuloa YouTubeen, kuka sun nimi onkaan. Dine Sond. Jos Welcome to YouTube. Pitääks toi mainita oikeesti jokaisessa, jos... Mua ärsyttää se, kun kaikki aina mainittaa se. Ja nyt oikeesti Totta. tosta. Sekin voi tulla Osta kangasta.
Oppa ganga. Oppa ganga style. Mä oon tosi hyvä. Erittäin hyvä. No nyt miksi mulla ei muuta krittejä? Ei mullakaan On niitä. ollut koko ajan kritit. Mulla ei oo. Ei mullakaan. En tiedä mistä johtuu, mutta kuitenkin. Niin, niin tosiaan, niin. Tää tätä aloitteita vaan YouTube-ajan hiljentymistä, että hiljentyy koko ajan. Niin. Mut siis se on ihan normaalia ja... Niin. Eikö sä ihminen saa olla hiljaa? Jompiku miten sitä voi yrittää mun tiimiin. Ei kiitos. En mä halua. Ei pykeä ja motia. Hiik. Ja emme ole stadista, jos tuo sieltä kuulosti. Itse asiassa mä en edes halua asua stadissa. Mä haluaisin. En mäkään. Mä voisin asua, jos mulla olisi työpaikka siellä, mutta mulla ei ole työpaikkaa vielä missään. Mutta se työpaikka, johon mä haluan mennä, on Tampereella, joten mun on ihan turha lähteä Helsinkiin. He. Tai no Vantaaltakin löytys, mutta niin, en mä silti Helsinkiin halua lähteä, kun tuossa lähempänä Tampereella on sellainen. Kyllähän täälläkin, missä me asutaan, niin on täälläkin. No, ei tää pysty tekemään sitä ammattia, mitä mä haluan tehdä. Mitä sä haluat? Tietokonetyyppi. Oh. Siinä Ei, tietokonetta- munkaan tuolla, tai tässä mahtavassa kaupungissa pysty sitä... Se joudut muuten lähteen stadiin. Niin joudu. Se tulee stadista meinaa. He. Seriously. Mitä munakas haluaa tehdä työkseen? En tiedä. Ihmisen biologian opettaja. Sä oksensit, Ei. sä oksensit jo siinä, kun sä olit sillä tunnilla. Niin. Joten ei kiitos. Siis, Oksensin suuhuni. niiden opettaja on vähän niinku pikkutarkka. Vähän liiankin pikkutarkka. Iso tarkka. Ja nyt en sit mainosta, mutta sen opettaja laittoi heittupet. Kuinka moni opettaja ajatuksiini. kuka opettaja tekee tollaatteen? Minä. Sandra onneksi et on vielä opettaja. Ei niin, eikä muista tulekaan ainoa ongelma. Siitä tulee radiokanava. Tai radiojuontaja. Musta tulee radiokanava. Juu. Aika sukelta jälleen Sandran ajatuksen. Tapoin itteni. Tapoin jonkun. Mut se tappoi Mä mut. valtaan pistettä. Sandra, miksi sinä teit? Pistettä. Kauan tätä on kuvausta mennyt? Ihan kohta mennyt se vartti. 5 minuuttia vielä. Nyt joudutaan valitettavasti lopettaa. Häh? Ja se Ei Nyt me- joudutaan valitettavasti lopettamaan. miksi? No, koska ihmisyys. En mä tiedä. Sen takia, että multa loppuu levytila ja että me pystytään kuvaamaan lisää joulukalentereita. Mä renderoin tän muuten sillä välin, kun mä luen kokeisiin tänään. Sitten Samoin. meikä kattoo jo telkkaria, niin on ihan hyvä renderoida tänään. Kuka oli tuo pyhä? Varmaan Sandra. Mä... No ei Se ollut. oli Se mintti. semmonen, joka sä oot mun tiimissä. Joo, oli vähän aikaa. Mutta siis... Kuole. Sandra tulee taas hevillä siihen. Mun unelmani! Nyt meni suoraan päälle. Sandran unelmat. Kumpa oli sinne hevi? Ai se mitä? Siinä mä kerroin juuri Sandran unelman. Kumpa... Hevi tarkoittaa painava. Kumpa oli se hevi? Tää on vähän sellainen hevi. No herra, tässä tämä herra ja tämä nainen pystyy sen vaikka todistamaan. Minä olen hevi. Samoin. Ei nainen. Et sä oo hevi. Rouva. Enkä. Eihän se on rouva, kun ei sillä ole edes miestä. Hän on rouva. Hän on nainen. Mä olen nainen. Ei kun... Mä olen nainen. Rouva olet sinä. Oi ja.
Meikä eeppiset demomanskill. Arvaatkaa mitä. Mä ja mun ullapuolin tukki. Tämä mun mahtava juttu lakkasi toimimasta. Video vai? Mikä? Ei vaan TF. Okei. No ei siinä mitään. Meikä kuvata vaikka loppu. Sansralla loppu Sansralla loppu tai katu TF. Joten sen osalta tulee nyt vain 10 minuutin noin video. On tulossa takas. Jep. Ja me ollaan kuvattu 15 minuuttia 3 minuutin päästä, eli mä oon tasainen henkilö, niin minä haluan pitää se siellä noin 15 minuutissa. Joten meikä lopettaa sen 3 minuutin päästä. Eikö sillä yksi sellainen ihme... 1 minuutti, en voi lopettaa. Ei kun sillä yksi sellainen millise. Mikä onkaan Millisekunti. liikaa. Täytyy kuvata uudestaan, tämä meni liian pitkäksi. Sekunnin murtosa ja sitten niinku joku äiti tulee sieltä se hei, nyt on kuvattu 15 minuuttia. Sinun pitää lopettaa. Kiitos, sun pitää kuvata uudestaan. Voi hemmetti. Sä oot sillä kiitos sinun. Sun pitää lukea kokeisiin. En mä nyt pysty, kun pitää kuvata joulukalenterin videossa. Voi juma. Ei vaan, kyllä tää koulu on paljon tärkeämpää kuin YouTube. Sen verran mä tiedän. Että koulu on tärkeämpää kuin YouTube. Ei ole. Se on tärkeämpää, mutta... Ei ole. Kuitenkin... Se on tärkeämpää, mutta se on tylsempää. Niin. Ei se ole tärkeämpää. Oona, on tärkeää. kumma sä haluat mieluummin ammatin vai tehdä videoita? Juu, kumpi on tärkeämpää, menestyä elämässä vai tehdä YouTubeen videoita? Musta se on kuitenkin... YouTube-videon tekeminen on työ. Ei ole, vaan harrastus. YouTube-videon tekeminen on työ. Eli Mulle se on ainakin harrastus. Se on työ. se Harrastus. on harrastus, josta voi saada rahaa. Se on harrastus, jota voi tehdä työkseen. Niin. Jos haluaa, mutta mä en ainakaan ikinä tuu tekee YouTubea työkseen. Niin, vaikka aiotkin Koska mennä sinne kukaan pieneen- suomalainen ei tienaa YouTubesta yhtään mitään. Miksi? Sitä jos tienaa, se on joku 10 euroa kuussa. Se on On itse se asiassa aika 15 euroa. paljon. No On se noin periaatteessa 15. aika paljon. Minuutti! Pitää vielä kuvata! Hah. Ja nyt Mä tulee... unohdin jatkaa kuvausta, mutta, No ei sun tarvii jatkaa, kun mä jatkoin. Mä sanoin jo, että sä et enää kuvaa kun... mä sain, mulle jäi se video yhtäkkiä vaan puoliksi. No joo. Ja mun kone kaatui ihan kohta, joten tämä video oli nyt tässä. Se olisi